vastuussa Klagenfurtista Esko ja Matias. Bändi perustettiin vuonna 2003 nimellä Rotta. Oliks alun perin musiikki punkkia vai oliks se vaan muuten joku kaljakänninen läppä? Se ei alun perin ollut kaljakänninen läppä, se lähti siitä. Oltiin musiikkiluokalla ja siellä oli joku projekti. Sai tehdä itse oman biisin ja esittää se jossain Relax-messuilla aikana. Sitten siihen kasattiin semmoinen epämääräinen porukka ja mä sävelsin biisin ja sitten ilmoitettiin bändi sinne Skabaan, niin piti ilmoittaa myös nimi. Se tuli sitten ensimmäisenä mieleen. Meitä oli silloin siinä kokoonpanossa, oli minä, mun pikkuveli Lauri ja sitten Anssi Lautjärvi ja Jenna Suominen, jotka sit, joiden kanssa me sit niinku sen jälkeen perustettiin Klagenfurt. Meillä oli kyllä vähän se bänditoiminta semmoinen vähän niinku hajanainen paketti, että me ei nyt oltu välttämättä semmoinen ihan kaikki fokusoiduttu siihen, että meillä on nyt bändi ja nyt me tehdään tästä bändistä maailman iso juttu. Mä tein biisejä ja siis aina on tehnyt tosi paljon biisejä. Ja sit ne biisit, mitkä kiinnosti bändin jäseniä, niin niitä ruvettiin sit treenaamaan ja sit katsottiin joku tiettyjen biisien rypäs ja sit survottiin sit jonkunnäköinen tuotos. Mä en tiedä, onks yksikään bändi tehnyt näin paljon EP:tä, mitä me ollaan tehty vuosien varrella. Se oli semmoista kivaa tietty puuhailua. Semmoinen vakavasti otettava harrastus. Se on vähän niin kuin aina. Mitkä on ollut sellaisia niin kuin isompia inspiksen lähteitä? Pystytkö nimeämään? Ja varmaan inspiraatio tuli just kirjoista, mitä mä silloin teininä kahlasin läpi. Sieltä se varmaan niin kuin lähti, mutta sitten se on niin kuin siinä pikkuhiljaa sit muuttunut aika paljon. Että sitä, mitä nyt itse olen ehkä elämässä kokenut siviilissä ja työelämässä, niin sieltä ehkä niin kuin nykypäivänä ainakin annetaan sitten aina. Ehkä se jossain vaiheessa vuosien varrella muuttui siitä niin kuin täysfantasia fiktiosta enemmänkin semmoiseksi realistisemmaksi. Okei, sitten 2014 ilmestyi toi eka koko pitkä, eli From Dusk to Eternity. Että pääsitte vihdoinkin sit niinku oikein levyttämään, niin miten se pallo lähti silloin liikenteeseen? Tehtiin varmaan aika paljon asioita väärin ekaan levyyn. Ja se levyn tekemisen, se niinku, kuin paljon siinä on sitä hommaa ja miten se pitäisi niinku järjestellä se koko prosessi. Niin eihän me mitään suunniteltu. Me ruvettiin tekemään, mentiin studioon ja paukuteltiin siellä sit raita kerrallaan ja huomattiin, että voi. Se ehkä niin kuin, huomaisit vähän niin kuin jälkikäteen vasta sitten, niin. Että lähtee tuommoista vähän isompaa projektia tekemään. EP-levyön kohdalla niin siinä on se tilanne, että no niin, nyt pistetään ne parhaimmat biisit, jäänitetään ne, mutta nyt on ehkä kourallinen 3 kappaletta, mutta albumin kokonaisuuden kohdalla sit siihen pitää vähän miettiä muitakin seikkoja, että kaikki biisit ei voi olla ihan sitä samaa tykitystä ja näin. Mutta eipä me sitä siinä ensimmäiselle hirveästi mietitty. Meillä oli tietty määrä biisejä ja ajateltiin, että tästä tulee hyvä levy. Joo, miltä se levy näyttää ja kuulostaa nyt, kun tässä on tosiaan ollut monta vuotta välissä, että miltä se levy tällä hetkellä tuntuu, että omaan korvaan se kuulosti silloin jotenkin niin isolta harppaukset noihin EP:siin verrattuna kuitenkin. Joo, siis silloin se olikin iso harppaus, mutta kyllä me oltiin kaikki sitten aika tyytyväisiä, että se oli selvästi niin kuin kehitysaskel, aika iso kehitysaskel niin kuin eteenpäin ja jotenkin niin kuin sito vähän tiukemmin niin kuin itseäänkin tuohon bänditoimintaan, mutta kyllähän se niin kuin omaan korvaan tänä päivänä kuulostaa vähän semmoiselta. En mä sitä jaksa kuunnella. Okay. Mä voin ehkä kommentoida sen verran, että mähän liityin bändiin sit oikeastaan siinä kohtaa, kun
levy oli jo tehty. Että mä pystyn ehkä kuuntelemaan sitä levyä siinä kohtaa vähän niin kuin ulkopuolisen korvin vielä. Ja kyllä se niin kuin siinä kohtaa tuntui jo tämän bändin kohdalla niin kuin selkeät harppaukset eteenpäin. Mutta sitten taas nyt vertaa esimerkiksi seuraavaa ja tuota toista levyä, mitä mä olin, minkä tekemisessä mä olin jo mukana, niin tässä kohtaa niin kyllä se niin kuin auttamatta tuntuu vähän vielä semmoisen demomaiselta. Mä ottaen huomioon, miten ne biisit on sovitettu, vaikka ne onkin biisinä tosi hyviä, mutta kyllä vielä on niin demoaikojen katkuja vielä niin kuin ilmassa. Tietyllä tapaa, mutta siinä kyllä toi debyyttialbumi oli semmoista niin kuin hauskan pitoa ja jotenkin vähän semmoista tietyllä tapaa lapsellista, en mä tiedä lapsellista, mutta semmoinen, että ei ajateltu niinkään sitä, että miten pitäisi tehdä asioita järkevästi, vaan nyt tehdään vaan tosi hyvä levyä siksi, kun mä hyvin biisee. Viime vuonnahan sitten tuli tämä When God's Descent-levy ulos, niin millainen tekoprosessi siinä sitten oli? Helvetin pitkä se oli, ja voi sanoa. Se oli pitkä, joo. Kyllä se prosessi lähti oikeastaan just pikkuhiljaa sen debiuttialbumin julkaisun jälkeen. Uusi biisejä syntyi siinä tavallaan siinä keikkailun yhteydessä aika kivasti siinä. Me alkoi olla sitten jo 2015 lopulla niin kuin albumin niin kuin raamit koossa. Mutta sitten meidän ehkä, mun biisit oli tavallaan sävelletty mut, ja laitti jännittää ja rumpuja ja näin, mutta tajuttiin ehkä siinä kohtaa, että ei tää niinku, tässä vielä puuttuu aika paljon näitä palasia. Ja sitten niitä alettiin niinku kasaamaan pikkuhiljaa päällekkäin ja yritettiin löytää oikeita muotoa. Et siihen sitten kuluu tosi paljon aikaa. Ja jälkikäteen sitä voi tietysti niinku tavallaan ymmärtää, mihin se aika kuluu, kun siinä ehkä tehtiin asiat vähän ehkä väärässä järjestyksessä. Ja taisi voitu miettiä asioita vähän eri tavalla. Että albumin teko on aina semmoinen, myös semmoinen oppimisprosessi tavallaan. Että ammentaa niistä vaan edellisistä virheistä, mitä niistä voisit oppia ja sitä kautta niin kun lähteä tekemään jotain uutta. Yes, millainen live-bändi Klagenfurt on? Varsinkin nyt kun sä oot luopunut kitarasta. Ja... No se on tehnyt kyllä. No. Itse on vähän paha sanoa, mutta veikkaisin, että se on tehnyt aika paljon, tai siis hyvää bändin live-esiintymisen. Se, että mä en enää ole siinä kitaran takaa käpittämässä. Mä en nyt ikinä ole pitänytkään mitenkään ihmeellisenä kitaristina. Enemmänkin toi laulu on sitten ollut semmoinen mieluisa homma. Et silloin kun Toke tuli tuohon kitaraan ja pääsi sit keskittymään tuohon lauluun, niin kyllä niin kuin aika iso muutos tapahtui bändin niin kuin live esiintymistä. Ainakin mä olen itse kokenut sen. Kyllä se oli semmoinen tavallaan vedenjakaja. Sitten ehkä sen jälkeen alettiin myös miettiä tätä live-homma ehkä vähän uudelta kantilta. Miten sitä voisi niin kuin parantaa. Voitaisiko ottaa sinne jotain sellaisia elementtejä, mitä ei ole aikaisemmin ollut ja näin. Siinä kohtaa alettiin sitten vähän niin kuin miettiä sitä asiaa oikeasti, ettei vaan vedetty silleen, niin kuin, millä tavalla on aina vedetty ja mikä on tuntunut silleen niin kuin hyvältä. Alettiin miettiä sitä myös sitä vähän niin kuin musiikin ehdoilla kanssa. Miten tämä musiikki, miten se saa tuotua niin kuin tämän musiikin niin kuin livenä silleen, että se oikeasti toimii ja palvelee sitä tarkoitusta. Joo, miten tulevaisuus sitten, että kestääkö seuraava levy yhtä kauan vai? Ei. Viimeksi me mentiin silleen, että ne pala palalta ja se otti sitten tosi paljon aikaa. Laulu-demoja tehtiin aika hartaudella. Sitten siirryttiin seuraavaan vaiheeseen, niin nyt me ollaan yritetty tehdä niin kuin periaatteessa asioita samanaikaisesti, koska itse asiassa siihen ei ole mitään niin kuin syytä, miksi me sitä voitaisiin tehdä. Ja sitten se, että kun Esko tekee biiset, niin Eskokin on ottanut vähän silleen niin kuin tekniikkaa siinä mielessä haltuun, että hän nyt tekee myös kotona, niin kun demottaa niitä lauluosioita ja näin. Sekin niin kuin vaan niin kuin nopeuttaa sitä sovitusprosessia, joka sitten tämän tyylisessä muussa on se ehkä kaikkein aikaa vievi vaihe, kun levyä tehdään. Mm. Ja kyllä mä koen, että se kunnianhimo on siellä edelleen ja ehkä jopa voimistumissa määrin, koska nyt kun tullaan uusia biisejä
tehty, niin selkeästi huomaa, että kaikki on niistä innoissaan ja on ne hyvä drive niin kuin sen uuden materiaalin työstämiseen. Ja sitten musta tuntuu, että viime levyllä meillä oli niin kuin semmoinen aika kova näyttämisen halu moninkin asioiden suhteen ja sitten pistettiin tavallaan paukkuja niin kuin moninkin asioihin silleen, että keskityttiin orkestraatioihin ja oli kuoroja ja kaikkea ja näin, että tavallaan oli niin kuin näyttämisen halu, että mitä niin kuin temppuja meillä löytyykään hihasta, mutta ehkä nyt tämän uusien biisien kohdalla se on tavallaan vähän erilaista kunnianhimoa, että nyt me ollaan otettu vähän erilainen lähestymiskanta tähän asiaan ja ehkä mietitään sitä enemmänkin kokonaisuuden kannalta ja yritetään saada niistä biiseistä niinku biisistä kaikki irti niinku niiden biisien ehdoilla. Mm. Et tavallaan vähän niinku erityyppinen lähestymiskanta ja sillä tavalla niinku ehkä semmoista näyttämisen haluaa, mutta kunnianhimo on kuitenkin sen koko homman tekemisen suhteen. Joo, tämä uusi tai edellinen levyhän, niin se vähän kuitenkin ehkä avasi jo portteja, niin tuliko siitä semmoinen olo, että ehkä seuraava levy sitten voisi niin kuin breikata isomminkin? Kyllä, kyllä toikin voi vielä breikata isommin, että sillä sanoo. Kyllä siis tavallaan se, millainen vastaanotto siihen ollaan saatu, niin kyllä me niin ollaan tosi tyytyväisiä ollut siihen niin kuin levyyhtiön toimintaan ja millaiset palautet on tullut jo näin. Että siinä mielessä niin kuin se uurastus palkittiin, että niin kuin, et ei tämä nyt ihan niin kuin levinnyt käsiin. Et ehkä mukki uskoi siihen, mitä me tehdään. Ja se tietysti ruokkii myös siihen, että nyt on kaikilla on sellainen fiilis, että ilman muuta tätä jatketaan eteenpäin. Mutta musaa ja keikkoja sitten mahdollisuuksien mukaan. Jees, paljon kiitoksia. Kaikkea hyvää. Kiitos.